Niin oli se. Kyllä tulla niissä. Mikki päälle ja uusiksi. Tämän hienon ottelun voittaa ensimmäisessä erässä ajassa 4 minuuttia 41 sekuntia. Suurella käsilukolla punainen kulma Timi Hirvikangas. Isko on jäljellä. Menikö tossa hei, onko yksi jäljellä vai? Me missattiin yksi kokonaan. Taisi olla aika nopea. It's very soft with me. It's 2 times. I lost it in the pro match. I have done 24. It's very good. I will be back. I know. Rititin, onnea hienosta voitosta. Oliko uran kovin ottelu? Kyllä se taisi olla. Ehkä ainakin jännittiin niitä. Oli iso mies. Pitkän päälle. Kerroit tuossa ottelua, jotenkin tuossa lyhyesti, niin kerroit, että pudotit 6-3 sen takia, että vastustajat olisi vähän enemmän saman kokoisia kuin sinä itse ja nyt tuli uran suuri kaveri vastaan. Joo, näin siinä kävi. Vähän rupesi harmittaa, että tiputtiin. Ei näköjään pienemmän jätkät, ne vaan iso. Alku oli erittäin sähäkkä kaveri pystyssä. Joo, todella sähäkkä oli. Varmaan jotain osukin ei oikein. Vaistoon mentiin ja jotenkin päätettiin matkointia miten. Yritin vaan kontrolloida ja etsin paikkaa lopetuksia. Onneksi tuli. Täytyy kyllä sanoa omasta ja varmaan meidän kaikkien puolesta, että todella hieno seurata sun matkotyöskentelyä. Se on koko ajan haku päällä ja lopetushaku. Ja vaikka Nurminen sieltä pyysi ensin kaverin pieksemään ennen lopetusta, mutta kuitenkin se, että jollei yksi juttu onnistu, niin siellä on toinen ja kolmas ja tulossa. Se on koko ajan hirvittävä oivallus, nopea käsilukko ja tiukalle kerralla ja se oli siinä. Mitä tulevaisuuden suunnitelmia? En tiedä, se Olli päättää. Mannakiri päättää, mitä tehdään seuraavaksi. Okei, onko tuppari vai onko vaparit päälaji? Kyllä se vapari on. Tuppari voi käydä vähän harrastelemassa. Isot voi käydä, mutta kyllä vaparilla mennään tästä eteenpäin. Hyvä, me ollaan sitä onnellisia. Timi Hirvikangas. Todellakin nähtiin matkotyöskentelyä Suomen huipulta Turun Ring
sitten Simon 1.